Valtiovarainministeriön tuoreen katsauksen mukaan velkaantuminen toki hidastuu, mutta se jatkuu ja talouskasvustakin ennustetaan kituliasta. Tässä asiakysymyksen jaksossa VM:n entinen kansliapäällikkö Martti Hetemäki listaa toimet, joilla Suomen velkaantuminen saadaan kuriin ja talous kasvuun. Martti Hetemäki, tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Nyt valtiovarainministeriön tuoreen katsauksen mukaan julkisen talouden velkaantuminen jatkuu näistä hallituksen säästötoimista huolimatta, niin mikä on arvio, että riittääkö nämä hallituksen 9 miljardin sopeutustoimet vai onko todennäköistä, että hallitus joutuu ehkä vielä turvautumaan lisäsopeutuksiin vielä tämän vaalikauden aikana? Siinä on se, että sen velkaantumisen taittamista tämä ei toteuta. Ja tietenkin on alun perin ollut tämä, että on kahden hallituskauden ohjelma. Mutta nyt eilen valtiovarainministeriö esitti, että on 2% tällainen kestävyysvaje, joka on sellainen 6 miljardia. Mutta Suomen Pankin arvio joulukuussa oli 4,5%. Ja nyt kun tämä oli tämä kehysriihen 3 miljardin päätökset, niin se prosenttiyksikön ottaa sitä pois. Eli jos se Suomen Pankin arvio edelleen pitää paikkansa, niin se olisi 3,5%. Että näissä on nämä epävarmuudet, mutta ei edes valtiovarainministeriön mukaan tämä taita sitä velkaantumista. Mm. Pääministeri Petteri Orpo ja valtiovarainministeri Riikka Purra ovat todenneet aikaisemmin, että nykyiset toimet riittää, jos mitään tämmöisiä uusia shokkeja tai yllätyksiä ei tule. Niin mitkä on tällä hetkellä suurimmat riskit, jotka voisivat paisuttaa tämän julkisen talouden menoja siten, että hallitus joutuu päättämään uusista sopeutustoimista? Tietty, meillä on aina kaikkia kriisien mahdollisuudet ja kokemus on osoittanut, että aina tulee yllätyksiä. Mä sanoisin tästä niin kuin sopeutustarpeesta, että kaikkea ei tarvitse tehdä tässä ja nyt. Ja voi tehdä myös sellaisia niin kuin rakenteellisia päätöksiä, jotka tulevat myöhemmin voimaan. Jolloin myöskin se etu, että ne eivät tässä ja nyt leikkaa kulutuskysyntää ja kasvua. Kyllä, millaisia rakenteellisia uudistuksia? Muun muassa se, että nythän on eläke järjestelmään on työmarkkinajärjestöt saaneet mandaatin tehdä ehdotuksia siitä, että kuinka niitä säästöjä suuntuisi 1 miljardin edestä. Mutta tämän tyyppisiä minusta on hyvin haettavissa vielä lisää. No, millainen riski tämä valtiolainojen korkomenojen kasvu on tämän alijäämän paisumisen kannalta tällä hetkellä? Sitä ei kukaan tiedä. Että se riski on olemassa ja sitten mitä korkeampi se velkataso on, niin sitä suurempi se riski on. Ja sitten myöskin tämä näin, että kun me ollaan aiemmissa kriisissä pystytty varaamaan sen varaan, että keskuspankki tarvittaessa pitää ne korot matalina, niin jos meillä on vaikkapa tulevaisuudessa inflaatio-ongelma, niin keskuspankin kädet on sidottu, eikä voida laskea sen varaa, että siellä kuitenkin sitten keskuspankki turvaisi niiden korkojen mataluuden. No sitten myös näitä sote-menojen kasvu on kuvailtu lähes hallitsemattomaksi tällä hetkellä, niin miten tällainen hyvinvointialueiden alijäämät pitäisi laittaa kuriin? Onko se edes mahdollista? Mitä keinoja siihen olisi? No siinä ei ole mitään helppoja keinoja. Ja tietenkin on se on tietysti, niin kuin voi sanoa, että parasta sote-menojen tuottavuuden nostoa on se, että parannetaan vaikka vanhusten toimintakykyä. Mutta se on niin kuin pitkäaikaista toimintaa ja se on vaativaa toimintaa. Mutta sitten on tietenkin nämä esimerkiksi digitaalisten palvelujen käyttö ja niin poispäin. Ne on paljon epävarmempia. Ne monet palvelut edellyttää viime kädessä ihmisen palveluja. Ja niiden sote-menojen hallinta on hyvin hankalaa ja varmasti meillä ei ole vielä niin kuin optimaalista rakennetta, että sen rakenteen, palvelurakenteen hakeminen on. Mutta mä en ole mikään se alan ekspertti, että voisin. Jos mennään vielä tähän niin kuin Suomen julkisen talouden tilanteeseen, niin Eurostatin mukaan Suomen tämä velkaantuminen oli viime vuonna voimakkaampaa kuin yhdessäkään muussa EU-jäsenvaltiossa. Ja voi ehkä tälleen kärjestään sanoa, että velkasuomi pari painii ihan eri sarjassa kuin meihin nähden vähävelkaiset muut Pohjoismaat. Niin miten tähän tilanteeseen on ajauduttu? Se on ajauduttu ennen muuta tämän heikon
kasvun takia. Että meillä on nyt liian pieni kansantalous tähän julkisen sektorin velvoitteisiin tai lupauksiin nähden. Ja se on juuri tämä, että tämän heikomman kasvun takia me ollaan jääty jälkeen Ruotsista ja Tanskasta esimerkiksi. Ja me ollaan huonosti varauduttu vaikkapa tuleviin kriiseihin tai väestön ikääntymisen tuomiin haasteisiin. Ja meidän pitäisi saada sitä kasvu kyllä rakenteellisesti paremmaksi. No onko se iso käristys, jos sanoo, että Suomi on ikään kuin ollut tässä Kreikan tiellä? No, Kreikan tie on niin omansa ja jokainen tavallaan velkaongelmiin ajautuva maa, siinä on omat syynsä. Et kyllä se meidän ongelma on ollut nimenomaan tämä kasvun puute. Mm. Ja sen seurauksena sitten verotulot on jäänyt vähäisiksi. Tämä on ollut se meidän pääongelma. Mm. Valtiovarainministeriön mukaan nämä hallituksen toimet kohentavat julkisen talouden tilannetta merkittävästi, mutta ne ei riitä vielä taittamaan tätä velkasuhteen kasvua, niin onko seuraavallakin hallituksella urakkaa edessä tämän asian kanssa? Todennäköisesti. Ja se, että niin kuin alun perin oli tälläkin hallituksella tavoitteena se, että kahden hallituskauden ohjelma. Ja siinä ehkä tuohon liittyen, niin se ajatus, minkä vaikkapa Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn on esittänyt, että olisi tällainen parlamentaarinen, pidempiaikainen, Ruotsin tapainen sopimus siitä sopeutus- tai julkisen talouden kuntoon panemisesta, niin se mielestäni on ihan hyvä idea. Mm. Kuinka realistisena pidät sitä, että tämmöinen parlamentaarinen komitea tai että puolueet löytäisi tämmöisen yhteisen näkemyksen? Kyllä mä uskon, että se on mahdollista, koska viime hallituskaudella syntyi tämä parlamentaarinen yhteisymmärrys näistä tutkimus- ja kehittämismenojen lisäyksestä kaikkien eduskuntapuolueiden kesken. Että kyllä mä kannustaisin tähän yritykseen tästä. Jos palataan vielä tähän sopeutustarpeeseen, niin mikä on semmoinen arvio, että kuinka isoihin sopeutuksiin seuraava, eli vuonna 2027 aloittava hallitus joutuu varautumaan? Se riippuu niin monesta asiasta, mutta ehkä tällaiset kaksi haarukan laitaa on se, että valtiovarainministeriö eilen totesi, että se kestävyysvaje on se 2%. Ja sitten Suomen Pankki totesi joulukuussa, että se on 4,5%. Ja nyt jos siitä otetaan se 1% pois, niin 2 ja 3,5% välissä, joka on siis 6-10 miljardia. Jos niin kuin leikitellään ajatuksia tai unohdetaan kaikki tämmöiset poliittiset realiteetit ja muut, niin mikä olisi Hetemäen lista toimista, jolla velkaantuminen saadaan kuriin ja sitä talouskasvua? No mä ehkä enemmän tästä mitoituksesta, että yksi, että minusta on ollut erinomaista, että ottamatta kantaa siihen paketin sisältöön, niin hallitus on pystynyt päättämään tästä huomattavasta sopeutusohjelmasta. Se on erittäin tärkeää, että se, että ollaan toimintakykyisiä. Toinen on se, että näitä vaikkapa juuri tämän efektiivisen eläkeiän nostaminen tavalla tai toisella, ja siinä välttämättä ei tarvitse mitään varhaiseläkejärjestelmiä muuttaa tai edes niitä kannustimia välttämättä lisätä, että sen voi saada muilla toimin aikaiseksi. Ja kolmas on kyllä minusta se, että kun se juuri ongelma, tämä ongelmien syy löytyy siitä kasvusta, niin ehdottomasti siihen kasvuun pitää vielä tämänkin jälkeen panostaa. Mm. Kyllä, koska leikkauksillahan sitä kasvua ei saada aikaa, niin nyt mitä mieltä olet tästä hallituksen kehysriihessä linjaamasta kasvupaketista? Oliko millaisia toimia siellä? Joo, siinä oli siis minusta hyvää oli esimerkiksi tämä investointihyvitys, ja se on toimintamalliltaan järkevä, ja se pitäisi kannustaa kyllä näihin
puhtaan energian investointeihin. Ja se, että meillä on kyse hallitusohjelmassakin, se strategia on ihan oikea, että siihen tutkimukseen ja kehitykseen panostetaan. Sitten tämä koulutuspuoli on todella tärkeä, koska ne T&K-toimet on nimenomaan osaavien ihmisten toimia. Ja tässä on nyt tietenkin tullut tämän pitkän aikavälin huonon kasvun seurauksena vähän tämmöinen pessimismi siihen, että vaikka mitä tehdään, niin ei näytä sitä tuottavuuden kasvua tulevan. Mutta se onkin juuri näin, että siinä ei ole mitään oikotietä ja meillä täytyy olla riittävästi niitä kasvun aihioita, yrityksiä ja enemmän vielä näitä startup-yrityksiä, enemmän kasvuyrityksiä. Sitten niillä on mahdollisuus, että siellä riittävän moni menestyy ja alkaa kasvamaan. Mutta myöskin tämä näin, että nämä tutkimus- ja kehitysrahat pitää pystyä käyttämään erittäin tehokkaasti ja siten, että nämä korkeakoulut, tutkimuslaitokset ja sitten yritykset tekevät yhteistyötä. Silloin ne leviää ne hyvät käytännöt myöskin ja ne uudet innovaatiot taloudessa laajemmin. Vielä ihan loppuun, jos nyt yritetään omalta osaltamme luoda sitä semmoista positiivista tulevaisuuden uskoa, niin miltä Suomen talouden tulevaisuus näyttää? Suomen talouden tulevaisuus näyttää optimistisessa skenaariossa siltä, että nämä meidän hyvät lähtökohdat, jossa meillä on kuitenkin sellaista osaamista, jota arvostetaan, ja sitten meillä on tämä startup innostus kuitenkin aika laajaa, ja meillä on hyviä pääomasijoittajia, ja ehkä tässä voisi mainostaa, että Timo Ahopelon ja Jyri Engeströmin podcast on erittäin hyvin minusta niin kuin, tätä pohdiskelua eri puolilta. Mistä se kenkä puristaa? Onko se rahoitus? Onko se yrittäjien kunnianhimo? Onko se nämä T&K-panostusten riittämättömyys? Onko se osaajien riittämättömyys, niin siihen vaan pitäisi panna paljon eforttia. Mutta meillä on kaikki ne aihiot siellä olemassa ja hyvää pohdintaa. Ja jos me saadaan se kone toimimaan, niin silloin meille tulee niitä uusia isoja yrityksiä ennen pitkää. Ja sitten myös se, että meidän pitää saada se kotimainen pääoma, se institutionaalinen pääoma, paremmin palvelemaan sitä talouden muutosta. Et nyt se on ollut ehkä enemmän keskittynyt näihin isojen yritysten rahoitukseen. Ja tässä mä puhun nyt tästä eläkerahasta, että se on kuitenkin se ehdottomasti suurin institutionaalisen investoinnin tai sijoittajien porukka, joka meillä tässä maassa on. Vielä tuohon eläkerahaan, miten se käytännössä saataisiin valjastettua? No siinä on se, että paljon on jo tapahtunut, että sitä lainsäädäntöä jo kauan sitten on sillä lailla muutettu, että se mahdollistaa ennen suuremman riskinoton. Mutta se, että siinä pääomasijoittajina nämä eläkerahastot ovat olleet vielä liian ehkä varovaisia. Ja siinä on se, että tietenkin riskit halliten, niin pitäisi katsoa sitä, että mitä hyötyjä siinä on tälle eläkejärjestelmälle, että ne voisi ottaa hallitusti riskiä tässä näin ja samalla auttaa sitä työeläkemenojen rahoituspohjan laajentamista, koska se työeläkejärjestelmä seisoo tai kaatuu sen palkkasumman kanssa, josta kaikki nämä eläkemaksut ja se eläkejärjestelmän rahoitus kerätään. Siitä lähti hyvää viestiä sinne hallituksen suuntaan. Martti Hetemäki, kiitos haastattelusta. Kiitos.